Kiinnostaako kunnallisvaalit? Kannattaa kiinnostaa, sillä valtuuston valitut päättävät, missä on lähin terveysasemasi, mitä reittiä kuljet töihin ja mihin kouluun lapsesi menevät. Tänään studiossa kokoomuksen kunnallisvaaliehdokas Jesse Tervo sekä perussuomalaisten Armi Kärki kertovat, miten palvelut pitäisi järjestää ja kannattaako kuntarajoja muutella. Keskustelua johdattavat Outi Koivu sekä Mira Kettunen. Tervetuloa studioon. Kuntavaalit ovat nyt oven takana ja nyt keskustellaan kiivaasti kuntaliitoksista. Jesse, sä olet näiden kuntaliitosten ja Suur-Tampereen kannalla, niin mitä etua sun mielestä kuntaliitoksista ylipäätään on tällaiselle ihan tavalliselle taatelintallaajalle? No, suurimmat hyödyt tulee periaatteessa taloudellisista näkökulmista. Eli varsinkin kokoomuksessa tuijotaan aika paljon lukuja ja katsotaan sitä kunnan ja kaupungin taloutta ja kannattavuutta, niin sillä vähennetään aika paljon, puhutaan hallintoläskistä. Okei. Niin. No, mitäs Armi kommentoisit, että mitä hyötyjä näet kuntaliitoksista? No, jos mä ajattelen sitä pirkkalaisen, tavallisen kuntalaisen kannalta, niin hänen kannaltaan mä en näe tästä mitään hyötyä, koska Pirkkalan kunta itsenäisenä kuntana on ollut hyvin toimeentuleva ja palvelut ja kaikki tällaiset pelaa, niin en näe kyllä pelkästään pirkkalalaisen näkökulmasta siitä hyvää. Jesse, voisitko jotenkin perustella pirkkalalaiselle, minkä takia kuntaliitos esimerkiksi Suur-Tampereen olisi hyödyllinen? Mitä tavallaan kuntalainen hyötyy? Se tuo kokonaisuudessa sitä säästöä. Pirkkala on ehkä vähän poikkeus, koska Pirkkala on erittäin vakavarainen kunta. Siellä on toki vähän korkea veroäyri, eli verotus on pikkusen korkeampi muistaakseni. Mutta 19% meillä on vero. Niin äyri nyt. No niin, joo. Mutta Pirkkalahan on sikäli kyllä vakavarainen kunta, että ehkä se tulee enemmän pienten kuntien osalta. Itse olen tuolta Kuhmalahdelta kotoisin, mikä liittyy Kangasalaan tässä pari vuotta sitten, ja siinä se tietysti kunnan taloudessa on näkynyt. Et valitettava haittapuoli siinä saattaa olla näiden palveluiden karsiutuminen ja siirtyminen etäämmälle. Joo, Pirkkalassa me katsomme juuri näitä palveluita ja me koemme, että ne etääntyvät huomattavasti tavallisen kuntalaisen niin kuin näkökannalta katsoen. Tässä on ehkä erona se, että jos Pirkkalasta katsotaan, niin on matkaa parikymmentä kilometriä Tampereen keskustaan. Kuhmalahdelta tulee nyt sitten kunnan tolle 60 kilometriä matkaa sieltä, mistä minäkin olen kotosi. Joo, olen huolissani myös Kuhmalahden lahtelaisten suhteen niin ihan samoista asioista. Ennen kaikkea juuri tämmöisistä pienistä kunnista, jotka niinku sijaitsevat kauempana Tampereesta. Että meidän sijainti on siinä mielessä positiivinen, että ollaan niin Tampereen kyljessä. No, jos puhutaan näistä palveluista vielä myöhemmin ja mietitään nyt vaikka tämän demokratian toteutumisen kannalta, niin kuinka lähidemokratia voi toteutua, jos tosiaan asuu vaikka siellä Kuhmalahdella 60 kilometrin päässä Tampereelta ja sitten tulee Suur-Tampere ja Kuhmalahdella tiedän, että siellä on nykyisinkin aika vähän ihmisiä. Kuinka se voi toteutua? Vastaa Armi ensin. Joo, kyllä niin tämä on yksi huolenaihe. Eli jos katsotaan sitä, että niin, vaikka minkä verran tulisi sinne kaupunginvaltuustoon sitten näitä valtuutettuja, niin kyllä mahdollisesti yksi, ehkä kaksi Pirkkalastakin pääsisi läpi. Eli kyllä niin kuin tämä vaikuttaminen vähenee huomattavasti. Miten Jesse vastaa tähän, miten lähidemokratia turvataan? No, siinä kohtaa tietysti kannattaa ehkä puolueiden ja ehdokkaiden tehdä asian eteen enemmän. Että muuttuuhan se totta kai haasteellisemmaksi. Mutta tämä nyt on yksi muutos, mitä Suomen historiassa tulee tapahtua jossain kohtaa, ja näistä on selvitty ennenkin. Eli luottavaisin mielin eteenpäin. Kyllä. No, miten Jesse, mikä sun mielestä tässä kuntaliitoskaavailussa tai suunnitelmassa on se kaikkein tärkein asia tai etu? No, edelleenkin kallistuu siihen taloudelliseen näkökulmaan, että siinä se suurin etu on. Joo. No, miten Armi, miten sä näet? Taloudellisesti, niin totta kai sanotaan näin, että tänä päivänäkin Pirkkala maksaa niin sanottua tasausmaksua näille köyhimmille kunnille. Eli sehän on näiden vakaampi varaisten kuntien tehtävä. Eli en minä ainakaan meidän oman kunnan kannalta näe siitä, niin kuin, että siitä olisi hyötyä sitä asiaa. Taloudellisesti, niin. Ei missään tapauksessa. Päinvastoin. Sen verran kommentoin, että periaatteessa kun saadaan hallintokuluja karsittua ja vähennettyä, niin pystytään paremmin kohdentamaan silloin palveluihin, mistä nyt tietyllä tapaa totta kai ne etääntyy, mutta että sitä peruspalvelua pystytään silloin ehkä parantamaan. Joo.
Mutta kun ottaa huomioon, että niin aina organisaatiomuutoksessa niin tulee näitä hallintokuluja huomattavasti enemmän kuin mitä se sitten siellä varsinaisella päätäntäpaikalla on. Eli niin mä en ihan ole samaa mieltä sinun kanssasi tästä asiasta. Eli periaatteessa muutoksen tekeminen sun mielestä myös maksaa? Kyllä, ehdottomasti. Niin. Me koemme sitä parhaillaan monessa eri esimerkiksi Tampereen kaupungin niin kuin toisen asteen koulutuksen myötä, niin varmasti tulee maksamaan. Okay. No, näissä kuntaliitoksissa on toki kyse myös identiteetistä. Että jos ajatellaan, että tulisi tämmöinen Suur-Tampere esimerkiksi, niin sanotaan, että kun olet nykyään tamperelainen, niin eihän tamperelaisuuskaan välttämättä olisi enää sama asia, jos siihen liitetään Tampereeseen nämä vaikka ympäryskunnat, joita on 6 kappaletta ja mahdollisesti vielä Orivesi, niin miten luulet, että vaikuttaako se siihen, että voitko enää sanoa olevasi tamperelainen? Kyllä, ihan yhtä lailla. Että siinäkin vaiheessa, kun Kuhmalahdalta muutin pois, niin puhuttiin aina, että olen kuhmalahtalainen, vaikka nyt tietysti nykyään jo useita vuosia Tampereella asuneena. Mm. Mutta ehkä vähän liikaa työtetään siihen identiteettikysymykseen, että pyritään niin kuin säilyttämään sitä omaa vanhaa kuntaa ja puhutaan niin kuin siitä, että totta kai kunta on kuntalaisille niin kuin rakas asia. Mm. Ja sitä pitää tietyllä tapaa vaalia, mutta näitä uudistuksiakin tarvitaan. Mm. Entä pirkkalalaisen näkökulma, kysyä tähän totta kai? Totta kai. Mä uskon, että varmasti niille alkuperäisille paikkakuntalaisille se identiteetti on erittäin tärkeä asia. Me nuoret, jotka muutamme opiskelun myötä ja työn myötä paikkakuntaa, niin se identiteetti se muodostuu hyvin monesta muista eri seikoista kuin siitä synnyin seurusta. Mutta kyllä mä pidän yhtenä hirveän tärkeänä asiana tätä identiteettiä, että se jotenkin tavallaan siihen kolahtaa tämä kuntauudistus. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että Pirkkalan kylä, sehän on ollut alkujaan tämän Suur-Tampereen tai suunnitellun Suur-Tampereenkin aluetta, että Tampere on ollut Pirkkalan kylä, että siinä mielessä tämä Pirkkalan identiteetti on mun mielestä aika syvällä. Että ehkä pitäisikin olla Suur-Pirkkala. No niin. Se ei voitaisiin vaikka tällaista heittää. Aivan. No seuraavaksi me käydään katsomassa, mitä tapahtuu kiikoislaisten identiteetille, kun kunta liitetään ensi vuonna Sastamalaan. Tässä kulkee raja Kiikoisten ja Sastamalan kuntien välillä. Ensi vuoden alussa raja katoaa, kun Kiikoinen liittyy osaksi Sastamalaa. Kuntaliitokseen suhtaudutaan Kiikoisissa ristiriitaisin tuntein. Monelle kiikoislaiselle oman kotikunnan nimen menettäminen on vaikea asia. Mitä kiikoislaisuus merkitsee sinulle? Kotikunta. Vaikka monet Kiikoisissa suhtautuvat Sastamalaan liittymiseen vastahakoisesti, kyse ei ole pakkoliitoksesta. Aloite kuntaliitoksesta tuli Kiikoisista. Kiikoisten kunnanvaltuuston kokoomusenemmistö äänesti kuntaliitoksen puolesta. Muiden puolueiden edustajien mielestä päätöksestä ei keskusteltu riittävästi. Miltä tämän päätöksen tekeminen tuntui, kun niin moni kuntalaisista kuitenkin on sitä vastaan? Enemmistö kuitenkin on sitä mieltä, että päätös on hyvä tehdä nyt. Kiikoisten seurantalolla juhlitaan viimeisiä kunnan omia karaokeiltoja. Kuntaliitos puhututtaa karaokeväkeä ja tulevaan muutokseen suhtaudutaan yksimielisesti. Että kyllä tässä heti on tiedossa, että palveluja poistuu ja maksuja nousee ja sillä, että kyllä se aika pian tulee vaikuttamaan. Suurimmat vaikutukset tulee vanhuksille tässä kuntaliitoksessa. Kyllä se koko matkan ajan on siltä näyttänyt, että enemmän siitä haittaa kuin mitä siitä hyötyä on. Että tähän asti on saanut joka päivä lämpimän ruoan, tai ainakin 5 kertaa viikossa tuotu lämmin ruoka, niin tulevaisuudessa se tehdään 2 kertaa viikossa kylmä ruoka tuodaan Sastamalan suurkeittiöstä. Kyllä Kiikon olisi pärjännyt ihan komiasti vielä jonkun aikaa eteenpäin itsenäisenä kuntana. Ei ollut mikään välttämättömyys. Kokoomuksen edustaja ei karaoke-illassa näkynyt. Päätös liitoksesta on jakanut lakkautettavan kunnan 2 leiriin. Eikä todellakaan meillä ole mitään hävettävää, että kyllä me
kyllä me kylillä liikutaan ja ollaan esillä. Vaikka kuntaliitos astuu voimaan vuoden 2013 alusta, kiikoislaiset aikovat silti jatkaa taistelua oman kunnallisen identiteettinsä puolesta. Mutta minkä vuoksi oikein taistellaan? Kiikosiin kuuluu yhtenä on, sanotaan, meidän vaakunassa on pukki, mutta täällä on kutujuusto ja kutut on ollut se aina, mistä kiikosta on yksi. Juuret on aika syvällä ja tykkään sillä, että kyllä mä olen kiikoslainen, kun ollaan voi ja satakuntalainen. Monelle kiikoislaiselle tärkeintä on oman postitoimipaikan säilyttäminen. Myös irtoaminen Satakunnan maakunnasta ja liittyminen osaksi Pirkanmaata huolettaa. Se on just, että kun tulee näitä uusia ihmisiä paikkakunnalle, totta kai ja se on tervetullutta, että tulee, mutta että silloin kun se on muuttunut se maakunta ja kunta ja kunnan nimi, niin se on erilaista vaan silloin. Tulevat kunnallisvaalit ovat kiikoislaisille jännittävät. Vaaleissa kiikoislaiset ehdokkaat pyrkivät ensimmäistä kertaa Sastamalan valtuustoon. Jonkun kai sinne on sitten pakko lähteä koittaa puolustaa näitä, että toi, se on sitten taas, että meneekö meiltä kiikoslaisista yhtään läpi sinne valtuustoon, niin se on sitten taas ihan eri asia. Päätös Sastamalaan liittymisestä on jo tehty, mutta kiikoisissa päätöksentekijöille osoitetaan edelleen mieltä. Kuntatason kiistakysymyksen puiminen on kääntynyt henkilökohtaiseksi. Kyllä, olen saanut semmoisia mutkan kautta semmoisia ei miellyttäviä asioita, että jopa uhattu harhalaukauksilla tuolla metsästyksreissuilla. Jesse, näissä vaaleissa tehdään suuria päätöksiä. Pelottaako sua olla ehdolla, jos vastaan tulee jopa tuommoisia tappouhkauksia, kuten tuossa edellisessä pätkässä nähtiin ja kuultiin? No ei. Eli siis sen on selvää, että aina henkilöt, ketkä on päättävässä asemassa ja tekee päätöksiä, niin saa jonkin verran lokaa niskaan. Tappouhkaukset ei sinänsä ole mitään uutta. Haluatko kertoa, että minkä takia no, ei ole mitään uutta? Kymmenkunta vuotta liike-elämässä olleena, niin sitä kohtaa kaikenlaista ja Suomi on kuitenkin oikeusvaltio ja meillä on niin kuin rikoslain suoja olemassa ihmisille, että sen suhteen ei kannata olla niin kuin huolissaan, että aina on mahdollisuus sitten puuttua niin kuin valtion taholta näihin ongelmiin. Jona. Ja aina kun on lähtee tällaiseen tehtävään, niin täytyy niin kuin ottaa niin kuin huomioon tämmöiset asiat jo etukäteen, eli kun lähtee julkisuuteen, niin pitää huomioida. Että mahdollisesti tällaisia tulee. Negatiivistakin. Tulee. Kyllä, ehdottomasti. Mm. Sitä tulee. Siltä ei voi välttyä. Ja se täytyy kestää. Niin, kyllä. Joo, näin. Niin. No tuossa äskeisessä pätkässä kiikoislaisilla oli ehkä jopa alistuneet tunnelmat, niin Armi, sä kun vastustat kuntaliitoksia ja erityisesti tätä Suurtamperetta, niin onko ympäryskunnissa täällä, esimerkiksi juuri Pirkkalassa, niin samanlaisia tunnelmia kuin kiikoisissa? No ei varmasti ihan noin voimakkaita, jos ajattelee sitä, että me luotamme siinä pirkkalalaisina se, että me säilytämme itsenäisyyden, mutta se, että mä ymmärrän kyllä, että tuollaisella pienemmällä paikkakunnalla niin hätä on suuri. Ja kyllä se silloin, kun ei tiedä mikä on vastassa, mikä on tulevaa, niin totta kai se epävarmuus, se tuo niin kuin tämmöistä negatiivista ajattelua. No Jesse, miten sun mielestä voitaisiin tämmöisessä suurkunnassa taata palvelut kaikille? Onko se edes mahdollista? No mitä tarkoittaa taata palvelut kaikille? Nimenomaan syrjäseuduilla, että jos tulee suurkunta, jossa on selkeä kunta keskittymässä Tampereella, että Tampere on selkeästi se keskus, niin miten vaikka just siellä entisessä Kuhmalahdella, niin miten sinne taataan ne palvelut? No yksi vaihtoehto on perustaa näitä toimipisteitä, niin kuin siinä vaiheessa, kun Sahalahti ja Kangasala liittyy, niin siinä, no, se on taas välimatkana hyvin pieni. Että kun se katsoo sitä niin kuin välimatkana, että 60 kilometriä on tämä Kuhmalahti-Tampereen väli, niin se on niin kuin toinen asia, mutta että 10-20 kilometriä ei ole väliä matkana semmoinen, että se olisi ongelma kulkea sitä. Mutta toimipisteet on yksi hyvä siinä. Entäs Armin lääkkeet samaa? No jos mä ajattelen sitä, että tänä päivänä seudullinen yhteistyö ja erityissairaanhoito niin on se, jossa pelataan yhteen jo. Mm. Mutta sitten nämä ihan tämmöiset ensihoidot ja tämmöiset peruspalvelut, niin kyllä ne pitäisi jollakin tavalla niin kuin jäädä sinne paikan päälle,
Eli niin siellä mahdollisesti terveyskeskukset toimii ihan niin kuin tähänkin päivään mennessä. Mutta semmoinen seudullinen yhteistyö on ihan hyvä ajatus ja se toimii tänä päivänäkin kyllä. Todella hyvin erityissairaanhoidon puolella. Terveyskeskukset on ehdottomasti semmoinen, tai puhutaan ylipäätään niin kuin terveyspalvelut, koska ne on kuntien eniten käytettyjä kyllä. Palveluita. Niin ne on semmoisia, mitkä pitää säilyttää ja ei ole mitenkään mahdollista, että terveyskeskusta keskitetään sillä, että tulee 50-60 kilometriä matkaa asioida. Ensinnäkin se yksittäinen toimipistehän ruuhkautuu niin joo. Paljon, että se ei niin kuin tule missään tilanteessa toimii. Et siinä vaiheessa, kun puhutaan erikoissairaanhoidosta, mikä on keskitetty tällä hetkellä hyvin pitkälle TAUSiin, niin siinä on taas niin kuin resurssi olemassa niin suuri. No miten sitten, kun sä sanoit just, että terveyspalvelut ne on keskitetty ja keskitetään, niin mitä muita sit palveluita, tai siis mitä muita palveluita voitaisiin niin kuin keskittää sit eri tavalla, että ne matkat vois olla pidempiä? No kunnan hallintopalveluita. Lähinnäkin semmoisia viittaa tässä. Okay. Mutta se on ihan selvä asia, että mitä kauemmas ne menee, niin ne etääntyy ja niihin vaikuttamismahdollisuudet ovat vähemmät. Totta kai. Eli, ja määrällisesti, jos ajatellaan sitä, että aina sinä sen oman paikkakuntasi asioista niin kun sanotaan varmemmin pystyt päättämään kuin se, että sinä olet etäällä sieltä. Niin se kynnys on, kasvaa. Kyllä, kynnys kasvaa, niin mitä etämälle mennään. Niin. Kyllä. Joo. Okay. Verohallinto on yksi hyvä esimerkki tästä, että tosi paljon on sivukonttoreita on suljettu, en tiedä onko Kangasalla suljettu jo, mutta Orivedellä on joka tapauksessa suljettu. Kangasalla taitaa olla suljettu. Joo, kyllähän mun mielestä verotus ja verohallinto on nyt sen verran semmoinen isompi asia, että se nyt mun mielestä onkin ihan järkevää, että se on keskitetty yhteen paikkaan. Että te nimeätte molemmat terveyspalveluksi semmoisiksi palveluksi, jotka ehdottomasti pitää olla lähellä. Kyllä, ehdottomasti joo. Ja siihen kuuluu nämä vanhusten omaishoidon palvelut ja niin päin pois. No siis onko mitään semmoisia palveluita, mihin voisi ihmiset niin kuin matkustaa pidemmälle, mitkä ei ole niin tärkeitä? Tuleeko teille mitään semmoista mieleen, että jos jostain pitää valita? No ei välttämättä. Minun mielestä siis tällä hetkellä nämä palvelut, miten toimii, niin on erittäin hyvä. Ja seudullisesti yhteistyössä niin näitä palveluja voidaan kehittää ihan vielä vaikka kuinka pitkälle. No miten Armi, valtio leikkaa tulevaisuudessa kuitenkin aika reilusti tukea kunnilta, niin miten sä näet niin kuin tämmöiset pienet kunnat, että miten ne selviää näissä talouspaineissa? No mun mielestä ensinnäkin nämä palvelut pitäisi avata aivan uudelleen. Mitä ja uudella tarkoitat? Tavalla, sillä tavalla, että mitkä palvelut pitää kunnan tuottaa ja mitkä palvelut taas vastaavasti voisi kolmas sektori tuottaa tai yksityinen tuottaa. No mitkä on semmoisia, mitkä voisi yksityinen tuottaa? No yksityinen voisi tuottaa esimerkiksi niin tämmöisiä sanotaan nyt hammashoitoa osaksi ja tämmöisiä terapiatyyppisiä palveluita, joo. Joita ne tänä päivänä osaksi myös tuottaakin jo. Aivan. Kyllä, mutta niitä voi lisätä. No, mitäs Jesse, ihan toisenlainen aine tai tavallaan ihan sama aihetta, niin minkälainen on semmoinen kunta, johon sä itse haluaisit muuttaa? Miten kuvailisit? Semmoinen, missä on toimivat palvelut, minkä talous on hyvällä tolalla. Esimerkiksi Tampereellahan on, Tampere on myös vakavarainen kunta ja yksi vähän velkaisimmista, suuresta kaupungista ainakin vähän velkaisimpia. Mutta äsken viitaten, tervetuloa Pirkkalaan. No joo. Joo. Kyllä, mutta mitä sä tarkoitat silleen, että toimivat palvelut? Tai esimerkiksi Tampereen kohdalla niin terveyspalvelut toimii paikkapaikoin erittäin huonosti. Haluatko avata vähän? Kaukajärvellä, missä itse asun, niin siinä keväällä kävin terveyskeskuksessa uusimassa verenpainelääkkeiden reseptiä, missä vastattiin, että lääkäri ei uusi näitä näkemättä. Mä olin selvää, että varataan aika lääkärille, että mulla on pari viikkoa lääkkeitä vielä. Sä, että no aika menee 6 viikon päähän. Mä missä totta kai totesin, että eihän mulla loppu lääkkeet. Niin hoitaja totesi, että voi, että valitettavasti se on sinun ongelma. Ja no tietysti siinä vaiheessa mä menin yksityiselle ja Kaukajärvellä tietysti vaihtoehtoja ei ole paljon, mutta siinä sen verran hyvin se tilanne hoidettiin, että tänä päivänä mulla ei lääkitystäkään ole ollenkaan. Että tämä lääkäri, joka terveyskeskustan oli määrännyt, niin kyllä mä hänelle, kun hänet näin myöhemmin, niin vähän palautetta asian suhteen annoin. Mutta tähän niin kuin voisi jatkaa se, että tämä oma lääkärihoitajasysteemi, mikä meillä Pirkkalassa toimii vallan mainiosti, niin sen myötä on kaikki tämmöiset pitkät odotusajat vallan loppuneet, ja eihän meillä varsinaisesti niitä ole ollutkaan. Mutta että meillä tämä oma hoitaja hyvin pitkälle pystyy hoitamaan tämmöisiä vastaavan tyyppisiä tapauksia, niin silloin tämä jonotus on todella lyhyt ja
ja päivystys toimii vallan mainiosti. Meillä ei tämmöisiä jonotusaikoja no, ole miten, terveyskeskuksessa. Jesse, pitäisikö Tampereellakin olla tästä omat lääkärit? No ei välttämättä. Mä en näe sitä semmoisena niin kuin lähtökohtana. Mikäs sitten olisi semmoinen lääke tuohon sunkin kertomaan esimerkkiin? Yksityistäminen. Elikkä Tampereen alueellahan toimii erikoissairaanhoidon puolella yksityistäminen hyvin. Paljon tehdään konsultaatioita yksityiselle puolelle. Opiskelijat terveydenhuolto taitaa toimia aika paljon yksityisellä. Ja siitä on tullut tosi hyvää myönteistä palautetta myös niin kuin yliopistopuolelta, että se toimii tällä hetkellä hyvin. Mutta oikeastaan siinä vaan on tärkeää se, että missään nimessä ei ole kyse siitä, että terveyspalvelun laatu olisi kunnallisella tasolla huono. Ei ihan yhtä lailla siellä on lääketieteen lisenssiäiset erikoislääkärit. Mutta kyse on lähinnäkin siitä, että laki antaa 3 kuukauden mahdollisuuden päästä tai tarjota sitä hoitoa. Kyllä, joo. Ja se, että jos 6 viikon jono on, niin se ei lain puitteissa ole ongelma. Mutta että tavalliselle ihmisellehän se on aika pitkä aika odottaa. Kyllä. Kiitoksia tästä keskustelusta. Seuraavaksi kuntauudistukseen ja selvitetään, että voisiko suurkunnat jakaa vaalipiireihin. Lähdetään katsomaan, millaisen selvityksen oikeusministeriö on laatinut uudesta vaalipiirijaosta. Olemme täällä Helsingin sydämessä oikeusministeriön edessä. Näiden ovien takana saatiin juuri valmiiksi selvitys, joka voi mullistaa sen, miten me äänestämme kuntavaaleissa ehkä jo 4 vuoden kuluttua. Ajatuksena on, että tulevat suurkunnat jaettaisiin omiin vaalipiireihin. Mennään ottamaan selvää, mistä oikein on kyse. Vaalipiirien päätarkoitus on se, että halutaan varmistaa tietyltä alueelta tietty määrä edustajavaltuustoon. Kuinka iso muutos kunnallispolitiikkaan tulisi, jos vaalipiirit otettaisiin käyttöön? No, mun nähdäkseni tulisi erittäin suuri muutos. Vaaliteknisesti se olisi iso muutos. Siinä tulisi hirveän paljon lisätehtäviä kunnan vaaliviranomaisille. Äänestäjä joutuisi olemaan hyvin tarkkana äänestämisestään. Systeemi saattaisi vaikuttaa äänestäjän näkökulmasta aikaisempaa niin kuin huomattavasti monimutkaisemmalta. Ja sitten ihan kunnan tähän poliittiseen kulttuuriin tulisi paljon muutoksia. Muun muassa ihan jo sekin kysymys, että olisivatko nämä valtuutetut, jotka vaalipiireistä valitaan, niin olisivatko ne sitten sen vaalipiirin valtuutettuja vai olisivatko he koko kunnan valtuutettuja? Jääskeläinen uskoo, että tämä vaalipiirejä esittelevä paperinippu on tärkeässä roolissa, kun uutta kuntalakia ryhdytään valmistelemaan syksyn aikana. Hän kuitenkin myöntää, että vaalipiirijakoon liittyy iso demokraattinen ongelma. Pienten puolueiden voisi olla jatkossa nykyistä vaikeampaa saada ehdokkaansa läpi. Tällaiseen ongelmaan törmättäisiin esimerkiksi monesta nykyisestä kunnasta muodostettavalla Suur-Tampereella. Jos se lähtökohta olisi se, että vaalipiireinä olisivat nämä nykyiset kunnat, niin semmoinen ongelma siellä varmastikin tulee, että tämä Tampereen vaalipiiri, jos se olisi yhtenä vaalipiirinä, niin olisi sitten huomattavan paljon muita vaalipiiriä isompi. Silloin se poliittinen suhteellisuus ei oikein pääse tasaisesti toteutumaan. Voiko käydä niin, että pienten puolueiden kohdalla tulee ehdokas kato ja mennään näihin suuriin puolueihin, jotka sitten voi saada helpommin paikkoja valtuustoon? No toki sellainen mahdollisuus on olemassa, eli arvioidaan, että nyt tämä on liian pieni puolue, jotta se saisi paikkoja nyt valtuustoon ja siksi ehkä mahdollisesti hakeudutaan sen varmemman vaalituloksen saavuttamiseksi, niin saatetaan hakeutua muiden puolueiden, isompien puolueiden ehdokkaaksi. Lempääläläinen kunnanvaltuutettu Killi Jokila ei innostu ajatuksesta. En olisi valmis loikkaamaan isompaan puolueeseen valtuustopaikan takia, koska en ole siitä syystä lähtenyt näitä asioita hoitaan. Että enemmän on merkitystä ollut puolueella ja asioilla, mitä he hoitaa. Luuletko, että joku puolue toverisi olisi valmis tekemään tämän päätöksen? En usko. Niistä ihmisistä, jotka meillä on nyt aktiivisia, niin hyppäisi nukkuvien puolueeseen suurin osa. Että tietynlainen toivottomuus siitä, että ei kuitenkaan pääse vaikuttamaan, niin se valtaa alaa. Sen huomaa jo näiden vaalien ehdokasasettelun vaikeudessa. Ja moni lyö kyllä hanskat tiskiin.
Ai hei, siinähän te olette. Näytti siltä, että poliitikot eivät ainakaan lämmenneet tuolle Jääskeläisen ehdotukselle. Mutta mitäköhän tavalliset kansalaiset ajattelevat? Miltäköhän heistä tuntuisi äänestää Suur-Tampereen vaalipiirissä? Otetaan äänestyslaatikko ja lähdetään ottamaan selvää. Miltä tuntuu äänestää Suur-Tampereen asioista täällä Lempäälässä? Ei miltään. En mä osaa Suur-Tamperetta ajatella. Lempäälässä on Lempäälä, on Lempäälä. Päättäisit siis mieluummin näistä asioista täällä? Ehdottomasti. No niin, Sergei, sä äänestit juuri Suur-Tampereen vaaleissa. Miltä tuntui äänestää Tampereella oman kuntasi asioista? No ihan hyvältä tuntui äänestää, mutta mä olisin toivottavasti toivonut siitä, että pikkukunnat pysyvät omilla kunnilla. Että ei ne liity mihinkään Iso-Tampereen. Ihan normaalilta, mutta äänestäisin mieluummin vanhaa Lempäälää, en Suur-Tamperetta. Paikallinen valta silloin siirtyy Suur-Tampereelle ja meidän oma ääni madaltuu. Ja omat asiat jää vähän niin syrjään. Katsotaanpa asiaa laatikon sisäpuolelta. Jos oikeusministeriön selvitys johtaa uuteen vaalipiirijakoon, on mahdollista, että äänestäjät vieraantuvat kunnallispolitiikasta. Silloin käy niin, että ehkä jo 4 vuoden päästä yhä useampi ääni jää antamatta. Äskeisessä pätkässä harjoiteltiin jo äänestämistä kuvitteellisessa Suur-Tampereessa, ja siinä lempääläläiset totesivat, että mieluummin äänestäisivät siellä Lempäälässä edelleen, että ei mitään Suur-Tamperetta. Ja siinä myös tuli esille tämä pelko, että mahdollisesti äänestysprosentti saattaisi laskea, että kuntalaisten innostus vaaleja kohtaan saattaa vähän hiipua, jos tulee Suur-Tampere. Ja tosiaan viime kunnallisvaaleissakin äänestysprosentti jäi 61. Niin seuraavaksi pyydänkin, että te otatte tuosta paperia ja kynän ja kirjoitatte siihen semmoisen prosenttiluvun, mikä teidän mielestä takaa demokratian toteutumisen. Mikä olisi semmoinen äänestysprosentti nyt kunnallisvaaleihin, mikä pitäisi saada? Ihan nopeasti. Ihan nopeasti vaan sellainen, mikä tuntuu. Armilla on siellä näköjään valmista, niin nostatko paperin ylös, niin kamera näkee. Eli 72% ja kerrotko vielä perustelut, miksi? Joo, silloin niin sanotaan näin, että demokratia toteutuu, kun mahdollisimman moni on antanut äänensä. Eli niin pienessä kunnassa, kun tunnetaan aika pitkälle nämä ehdokkaat, se on se pienen kunnan niin kuin tämmöinen hyvä asia, niin silloin ihmiset tavallaan niin kuin, he kokevat velvollisuutensa vaikuttaa ja menevät äänestämään. No entäs sitten Jesse, minkälaiseen lukuun päädyt? 70. Ja miksi? Perustelut on aika lähellä samat, mitä Armilla. Ja tietysti aina voitaisiin pyrkiä parempaan ja lähemmäs 100, mutta se nyt ei Suomessa ole ollut ikinä mahdollista, eikä varmaan tule kovin äkkiä olemaankaan, mutta pyritään parempaan aina. Nukkuvien puolueet tulee aina olemaan vähintään 1/3 valitettavasti. No kuinka realistisina te pidätte nyt näitä lukuja 70 suunnilleen? Jos nyt viimeksi oli 61%, siinä olisi aika iso nousu, jos nyt saataisiin aikaiseksi, niin onko se mahdollista? No mä en usko, että se on mahdollista, mutta tietenkin tuo olisi ihanteellinen, niin kuin äsken todettiin, mutta mulla on ihan semmoinen pelko, kun ajattelee tätä, miten ehdokkaita saatiin aseteltua, niin siihen perustuen niin 4 vuotta sitten oli paljon helpompaa, eli pelkään, että äänestysprosentti laskee. Miten, Jesse, sä motivoisit ihmisiä menemään nyt vaaliuurnille muutamien viikon päästä? No itse on käynyt muutamia keskusteluita siitä, että ihmiset ei usko vaikuttamisen mahdollisuuteen ja siihen, että kun he antaa äänensä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta todellisuudessahan se äänestäminen on ainoa tapa itse vaikuttaa silloin, jos itse ei ole ehdolla. Ja eikö kunnallisvaaleissa kuitenkin aika paljon pääse vaikuttamaan? Nimenomaan kunnallisvaaleissa, että se koskettaa mielestäni vielä enemmän ihan läheistä ihmistä. Kuntalaista. No entä Armi? Ja yksi tapa, millä saadaan niin kuin tätä äänestysintoa lisättyä, niin on se, että tavallaan menee sinne kansan pariin muulloinkin kuin pelkästään vaalivuonna. Eli se, että pitää sitä valtuutetun asemaa sellaisessa, että on niin kuin kansan käytettävissä sen 4 vuoden aikana.
eikä ainoastaan vaan ennen vaalia ja sitten taas vaalien jälkeen. No minkä takia sua kannattaisi Armi nyt sitten äänestää näissä vaaleissa? Ensinnäkin minun arvot ovat hyvin tämmöiset tavallisen perussuomalaisen arvot, eli perhe, uskonto ja isänmaa. Ja ennen kaikkea se, että minä taistelen itsenäisen Pirkkalan puolesta. Entä Jesse, minkä takia sua kannattaisi äänestää? Mä kannatan tätä vakaata taloutta, sitä, että palvelut pysyy laadukkaana ja hyvänä. Ja sitten periaatteessa niin kun, tämä Suur-Tamperehan on yksi asia, mikä niin kun, turvaa kuitenkin sitä taloutta. Vaikka sitten nyt käytiin vähän kriittistä keskustelua. Joo. Ja ennen kaikkea on samaa mieltä siitä Jessen kanssa, että palvelut pitää pystyä pitämään ainakin tällä samalla tasolla, mitä ne nyt on. Eli se on se kuntalaisia lähinnä koskettava asia. Ja sitten palataan vielä tuohon vaalipiiriuudistukseen, mistä äsken tuossa pätkällä kuultiin. Niin mitä mieltä sä, Armi, oot tästä ja mitä sä koet pirkkalalaisena, että pääseekö sun ääni tavallaan kuuluviin tällaisessa Suur-Tampereessa, jos semmoinen toteutuu ja tämä vaalipiirijako tulee voimaan? No se on ehdottomasti henkilöstä kiinni, eli siitä, kuka siellä on ehdolla ja kuka tulee valituksi. Eli kyllä mun mielestä siis hyvin pitkällekin tässä vaikuttamisessa niin on henkilökysymys. Jesse, miten kommentoisit tähän sitten, koska tässä on äänestäjän näkökulma, niin entä sitten ehdokkaan näkökulma? Onko kaikilla yhtäläiset mahdollisuudet päästä läpi sitten Suur-Tampereella? Kyllä, no ihan yhtä lailla itse olen Kuhmolahdelta, enkä Tampereelta juurikaan tunne väkeä sillä lailla, jos voisi kuvitella, että miten tunsin Kuhmolahdelta, että siellä olisi varmaan toisenlaista mahdollisuutta päästä läpi kuin mitä Tampereella. Mutta totta kai se on ehdokkaastakin ja kunnallisvaalit, jos mitkä on henkilövaalit nimenomaan. Ja se näkyvyys, ennen kaikkea se ehdokkaan näkyvyys, eli näkyy siellä, niin se on se tärkeää. Uskotko, Jesse, että sillä on mitään vaikutusta, että jos tulee Suur-Tampere ja sä olet nyt tamperelainen, niin onko siitä etua suhteessa vaikka sitten sellaiseen, joka olisi vaikka sanotaan nyt vaikka sieltä Orivedeltä, jos Orivesikin tosiaan liitettäisiin Suur-Tampereeseen? En mä usko, että sitä etua on. Tällä hetkellähän kuitenkin niin kun Pirkanmaan sisälläkin paljon liikutaan ja muutetaan. Et moni varmaan äänestäisi kuntarajojen ylitti, jos se olisi mahdollista. No, me ollaan nyt keskustellut aika paljon palveluista ja siitä, mitä lähidemokratialle tapahtuu jatkossa. Niin mitä mieltä te ehdokkaat oikein olette, että onko tässä kaikessa kyse lopulta vaan rahasta? No en usko, että ihan pelkästään rahasta on kysymys, mutta niin, kyllä se raha suurta osaa näyttelee tässä ilman muuta. Ja aina kun puhutaan palveluista, niin on kysymys rahasta. Valitettavasti ilman sitä, kun ei voi oikein mitään tehdä. Ne palvelut jää, ne kuolee pois, jos ei sitä kuitenkaan rahaa ole. Että, Ja kuitenkin täytyy taata tasapuolinen kaikille kuntalaisille se tasapuolinen palveluiden saatavuus. Sitten vielä, niin, jatka vain. Ja lähipalveluina ennen kaikkea, ne peruspalvelut. Joo. No, sitten vielä lopuksi tämmöinen kysymys, että mitä asioita te haluaisitte muuttaa näiden vaalien myötä? Mikä on sellaisia suuria asioita? Tai pieniä? Muuttaa. Mitkä asiat tarvitsee muutosta? Siis mä ainakin katson Pirkkalan, taas Pirkkalan näkökulmasta, niin meillä Pirkkalassa meillähän on suuri muutoksen aika, koska meillä on tämä pormestarimalli ja sitä ollaan kehitetty, niin mun mielestä me ollaan menossa tosi hyvään suuntaan. Ja koen niin kun esimerkiksi, kun olen ainoana valtuutettuna, olen kunnanhallituksessa, niin olen kokenut sen, että mun ääneni on myös kuulunut siellä. Eli periaatteessa, jos isoja muutoksia ei tarvita varmasti meillä, vaan pieninä muutoksina eteenpäin vietynä palveluita pikkasen paremmaksi. Ja sitten todellakin niin esimerkiksi se, että me saataisiin posti takaisin Pirkkalaan, niin se olisi hirveän tärkeä asia. No, Tampereella vastaavasti taas yksi on tämä terveydenhuoltopalveluiden yksityistäminen. Nimenomaan osittainen yksityistäminen ei tietenkään kaikkea, mutta osittainen yksityistäminen on yksi tärkeä asia. Ja julkisen liikenteen kehittäminen. Eli totta kai meillä on tavoitteena, että 2018 ajettaisiin Tampereellakin katuratikalla. Tästä on nyt valmistunut 3 puolueetonta tutkimusta ja 4. valmistuu tämän vuoden kuluessa vielä. Eli katuratikka tuo Tampereen kaupungille 6-9 miljoonaa säästöt, noin 2 miljoonan lipputulot, niin kuin paremmat lipputulot, mitä tällä hetkellä TKL tuottaa. Eli kaikki luvut viittaa siihen, että se olisi kannattava taloudellisesti. Ympäristökysymys tulee siinä tietysti sitten vielä sivussa.
eli postia ja katuratikkaa odotellessa. Kyllä. Kyllä. Aika konkreettisia asioita. Pitäisi ylettyä Pirkkalaan saakka. Ilman muuta. No niin, siinä vielä toinen tärkeä asia. Kiitoksia oikein mukavasta keskustelusta teille ja oikein paljon onnea vaaleihin. Kiitos. Ja seuraavalla kerralla ei keskustella enää vaaleista meidän makasiinissamme, vaan pyöritään keskustelussa oman navan ympärillä, sillä aiheena ovat sairaaloiset kauneusihanteet. Sitä ennen muistakaa äänestää.